seuraavan sadun ovat keksineet Vuorilinnan päiväkodin Toivo, Rasmus, Ilmari, Otso, Sofia ja Sonia. Satumatka maailman ympäri. Olipa kerran vauva tiikeri. Iso koira. Kraksiosaurus. Suohirviödinosaurus. Riikinkukko ja lammas. He olivat matkalla Dubaihin jäälinnaan, jossa oli kuningas tiikeri ja prinsessa. He näkivät talon katolla hyppyukon, ja siitä he tiesivät olevansa perillä. Heitä vastaan tuli portin pielessä nukkuva jättikarhu. Lintu syöksyi heitä kohti kovaa vauhtia ja tömähti maahan. Karhu heräsi ja murisi dinosauruksille ja muillekin tulijoille. Sitten pikkulintu tuli auttamaan tulijoita ja hyökkäsi karhun kimppuun. Karhu kaatui lammikkoon ja tulijat pääsivät menemään portista sisään jäälinnaan. Myös taikuri ja lentävä lautanen tulivat ovelle. Sitten avaruudesta tullut outo matkailija teki reijän oveen, josta nekin pääsivät sisään. Ne ottivat eläimet vangiksi. Sitten tulikin paikalle maukuva kissa. Miau, miau, miau. Se oli prinsessan lemmikki. Prinsessalla oli mukanaan lasermiekka, jolla hän vapautti vangitut eläimet. Kaikilla oli kova nälkä ja he menivät syömään mansikoita, joita prinsessa kasteli puhuvalla kastelukannullaan. Se huusi, pois minun linnastani. Se olikin kuningas tiikeri. Se oli kiukkuinen, koska eläimet olivat syöneet kaikki hänen mansikkaansa. Sitä harmitti, koska joku syö hänen puutarhassaan ilman lupaa. Sitten eläimet menivät lammelle, jossa oli joutsen. Sitten myös karhu kaatui lampeen ja eläimet pakenivat puuhun tikapuita pitkin. He pakenivat linnasta ja pääsivät kotiin. Elivät siellä elämänsä loppuun asti. Sen pituinen se.